Meille Arinassa edullinen ruoka on todella tärkeää. Ja sehän on itse lähtösi jo siitä, kun meidät on perustettu yli 100 vuotta sitten pohjoissuomalaisten asiakasomistajien toimesta. Ja vielä tänäkin päivänä edullisen ruoan saatavuus ja varmistaminen on yksi meidän tärkeimmistä tehtävistä. Me ei haluta lähteä väittämään, että me ollaan joka ikisen tuotteen osalta joka ikinen päivä välttämättä edullisin. Mutta se, mitä me voidaan taata, on se, että siinä kokonaisruokakorin hinnassa me ollaan edullinen, ellei jopa edullisin. Ja tähän päällehän meille vielä maksetaan meidän asiakasomistajille todella mittava bonus. Meidän ja Arinan välinen yhteistyö on alkanut pienimuotoisesti jo vuosikymmeniä sitten. Ja tänä päivänä se tarkoittaa sitä, että meidän tilan pottupusseja saa Arinan kaupoista jo ympäri vuoden. Tämmöinen iso, luotettava yhteistyökumppani, niin se on niin kuin ollut vahva tukipilari meidän tilan kasvulle ja kehittymiselle. Se, että Arinassa tähdätään edulliseen ruokakoriin, sitä ei missään nimessä tehdä tuottajan kustannuksella. Ja on niin kuin voimakkaasti välittynyt semmoinen tunne, että lähituottajasta aidosti välitetään. Pysyvästi edulliset hinnat helpottaa meidän arkea siten, että meillä ei tarvitse useammasta paikasta hakea niitä ruokatarvikkeita. Tietää, että ruoka on järkevä hintasta ja kaikki saadaan samaan katon alta. Sitten säästyy aikaa ja rahaa ja jää esimerkiksi enemmän aikaa lasten harrastukseen ja perheyhteisiin touhuihin. Ja se helpottaa.